Go. Halo, nyt alkaa tuolta tekemään inspellingiä, miten otetaan kuvia Särmklipparilla. Menenpä ensin Facebookiin. Sinne pitää koplat mennä tuolta kautta sisälle. Menen tuonne omalle sivulle ja otan siitä ensimmäisen kuvan. Saksiloita vähän klikkaan. Silloin tulee tämmönen näköala. Vedetään tämmönen ruutu tuo. Sitten täällä nurkassa niin spaarataan Särmklippi 1 ja säästetään. Suljetaan pois. Minä en tiedä, jos se onnistuu, niin se menee rajalle. Sitten täältä minä menen vähän kauemmaksi tänne alkuaikoihin. Täällä oli minun ihan alku. Otan kuvan sieltä. Tuosta noin. Ja senkin säästän. Ja tien siitä Särmklippi 2. Ja säästän sen noin. Ja tuotten pois. Sitten mennään tuonne takaisin alkuun. Ja täällä aktiviteettiblokkia. Sen minä olen puhistanut. Siellä ei ole paljon nyt asioita. Se on paljon kuin valokuvia. Ja voi täältä antaa tulla näkyviin tai ei ja kuka kahtoo ja sillä lailla. Monta on tuppelia, mutta minä nyt annan ne olla siellä kaksinkertaisena. Tästä minä esimerkiksi niin Särmklippi taas voidaan ottaa tuolta Särmklippiä lipataan, niin tulee harmaaksi tämä. Se on tuolla lailla noin ja sitten nurkasta säästetään ja se oli Särmklippi 3 ja säästetään ja pois se kuva. Täällä on näitä ystäviä. Katsellaanpas täältä mitä Raija-hommaa. Raijamäkinen oli heti tuossa. Ja Raijalla oli täällä tällainen kuva. Siitä voidaan kuva ottaa. Otetaan pienistä Raijasta vähän kuvaa näin. Noin. Ja sen voi säästää. Siitä tuli kuva sitten 4. Ja säästetään. Ja sammutetaan pois. Ja sitten minä lokkaan sieltä kylläkin. Facebookista. Minä voin katsoa vähän valokuvia. Tuolla on esimerkiksi. Tuolta ne nopeammin auki filterilöistä. Täällä on semmosia aloittelukuvia. Siellä on minkälaisia. Siitä minä voin ottaa yhdestä kuvaan tuommoisista otuksista. Tuon verran. Ja sen taas säästää. Se on Särmklippi 5. Ja säästetään. Ja nurkasta sammutetaan.
Ja laitankin nämä valokuvat pois. Ja tämä pitäisi nyt olla valmis tämä homma. Kun vaan sitten osaa tämän stopata. Se oli Alt ja D.